Niin vois varmaan pystyttää sen teltan tonne alle, kun täällä, mä uskon, että täällä ylhäällä on aika kylmä, tiedätkö, niin ei oo sit niin hirveän kylmä nukkuu yöllä. Niin, ja sit vois pystyttää nuotio tonne alapuolelle. Tai sinne. Niin voiskin kyllä. Ah. Jaha, sä löysit aika paljonkin keppejä. Joo. Näillä saadaan se nuotio valmiin. Eiköhän, mut tehdään se sit vasta illalla. Tossa on. Mä oon kuullut semmosia huhuja, että täällä liikkuu murhaaja. Murhaaja, etkö sä oikeesti usko tollasia huhuja? No mistä sitä koskaan tietää? No, ne on huhuja, oot sä ihan tyhjää. No joo. Tätä mettää, et mitä kaikkea täällä on. No joo, tää on aika iso metsä, että sitä ei mitään löytyy. Robin, missä sun reppu on? Kenen se tossa pitäis olla? Eikö se kyllä oo tää? No kato sun reppualta. Hei, täällä on joku kirje! Näytä. Saatte tunnin aikaa häipyä metsästäni. PS, huhut pitävät paikkansa. Mitä tää meinaa? Huhut. Hei, onko se mun... Tai sit se on vaan joku pikku kersa, joka on täällä käynyt. Niin, Tiedätkö? ei. Tunti on kulunut. No, tiedätkö mitä? No. Jos täällä mukaan on joku murhaaja, niin mulla on linkka. No meinaatko sillä pärjätä? No, kyllä sillä nyt pari lyöntiä saa, jos täällä nyt on joku murhaaja. No joo. Kato mitä tuolla on! Ui saa!